Moro! Me ollaan ryhmä 9 ja meidän tuote on StreetPark-puhelinsovellus. Meidän sovelluksella käyttäjä voi etsiä itselleen parkkipaikan nopeasti sekä vaivattomasti. Seuraavaksi näette, kun koekäyttäjä Jere demonstroi, miten tämä prosessi etenee. Jere on päättänyt lähteä autolla Otaniemeen. Hän hyppää autoon ja ajaa Otaniemeen. Perille saapuessaan hän avaa meidän puhelinsovelluksemme. Sovelluksen avauduttua se tunnistaa automaattisesti Jeren sijainnin ja indikoi sitä sinisellä täplällä kartalla. Seuraavaksi Jere painaa ruudun alareunassa olevaa Näytä parkkipaikat -painiketta. Nyt sovellus laskee Jeren sijainnin ja vapaiden parkkipaikkojen perusteella 3 parasta pysäköintivaihtoehtoa Jerelle. Jere painaa jokaisen sijainnin kohdalla olevaa markkeria ja saa lisätietoa parkkipaikasta. Lisätiedot sisältävät informaatiota muun muassa parkkipaikan hinnasta ja sallitusta pysäköintiajasta. Kaikki paikat läpikäyneenä Jere osaa nyt tehdä päätöksen siitä, minne hän haluaa pysäköidä. Jere päättää valita Otaniemen kärjessä olevan Servinkujan parkkipaikan. Hän aloittaa navigaation vapaalle paikalle painamalla alareunassa olevaa nuolinäppäintä. Jere voi halutessaan lopettaa navigoinnin valitulle paikalle, jolloin sovellus palaa takaisin edelliseen näkymään. Nyt hän voi esimerkiksi valita jonkun toisen sovelluksen ehdottamista vapaista paikoista. Tässä vaiheessa on voinut herätä kysymys, mistä saadaan tieto vapaista paikoista. Sovellus tulee hyödyntämään kehittämäämme paikanvalvontajärjestelmää, joka tarjoaa reaaliaikaista tietoa vapaista parkkipaikoista. Paikkojen valvonta toteutetaan 2 eri tavalla riippuen siitä, minkälainen alue on. Valvomme parkkipaikkaa joko kameroilla tai hyödyntäen erityyppisiä sensoreita. Kamerat ovat toimiva ratkaisu alueella, joka on avoin ja selkeä. Esimerkiksi isot parkkipaikat. Sensoreihin pohjautuvat ratkaisut toimivat myös siellä, missä kamerat eivät. Esimerkiksi mutkittelevat kadut, jossa on paljon näköesteitä. Reaaliaikaisen tiedon ansiosta, jos paikka, johon käyttäjä on ajamassa, varataan kesken matkan, ilmoittaa sovellus siitä käyttäjälle ja ehdottaa uutta paikkaa lähellä määränpäätä. Sovellus navigoi Jeren suoraan vapaalle paikalle. Aika ei mennyt hukkaan ja hermotkin säästyivät. Jere on supertyytyväinen. Tätä me kutsumme tulevaisuuden pysäköinniksi.